Vittu. Joo. Eli mä oon Arte Game ja kuukausi sitten sanoin, että allergiaoireiden takia joudun pitää taukoa. Nyt mä oon. En mä nyt tiedä en mä nyt tervehtynyt oo. Mut niinku olen kuosissa ja menen avaamaan Lucky Chestin. Mä oon aloittanut alusta. Mä en oo, koska mä poistin tän, koska mä en oo pelannut pitkään aikaa. Ja tehdään tämmönen back opening, eikö chest opening tähän alkuun. Mut joo, mä en oo ollut pelannut tätä pitkään aikaa. Joo! 10 gemiä! Mä oon tosi ruostassa tämänkaan todennäköisesti. Ois tullut tois vissi. Hitman Woods. No jumala. Nyt on kesä. Ei! Nyt on tosiaan alkanut kesäloma, niin mitä mieltä? Hei. Ainakin saa koineja hyvin. Kun mä en Timoja käytä silleen kauheasti. Mitä? You can use tickets to play minigames. Nice. Yhdenpäkin saa vielä auki. Nyt joku ase. Vittu. Mä saan nyt heti ostettua itselle jonkun aseen vissiinkin. Eikä mennään craftiin katsomaan. Aha, täällä on jotain uutta. Vissi joku uusi homma. Mutta armori. Pets. Koira? Ei. Otetaan nimeksi, että isolla kaikki. Mikä kettu sanoo? Ketä pete? What the fuck? What the fuck? Miten mä jaksa näitä? Mutta mene. Armori. Sitä on ihan ok. Ja backuppi. No joo. Pele ja special sniper heavy. Ei hemmetti, en mä saakaan vielä ihan mitään uutta, mutta where? Eikö saisi meillä joku raketti? Se on vielä alennuksessa. Skinit. Tää on tällaista säätöä tässä alkuun taas, kun on aloittanut nyt uusiksi vaan. Mikä olisi kiva skini? Oikeastaan pistäkää kommenttia. Kommentoikaa minkä skinin mä otan täältä käyttöön. Nää kaikki maksaa 15 coinia. Mä säästän sen verran, että mulla on se 15 coinsia. Niin, et minkä skinin mä otan täältä itselleni? Armor. Ei. Armor.
Battle Now. Ja mennään teamfightilla, koska se on musta kaikista kivoin ja random mappi. Eiku hei, täällä on uusia mappeja. Jumalauti, mä oon ollut niin kauan pois, että uusia mappeja tullut. Mennään silti randomilla. Sky Island. Yes, Mafia Cottage. Mä en tiedä ollenkaan millainen tää on. Niin, joo. Mä kuvataan varmaan sen verran paljon, että onko se mulla on järkevintä niin mennä vaan tällä? Mitä mä tein? Tai snipulla. Ja mä olisin itse asiassa koittaa vetää snipulla täältä ikkunaa. Ai, nyt hypää, mene vittu sinne. Fuck. Mitä mä teen? Hyvä jätkä. Jos ammuksi. Miksi mä en näe ketään, mutta se on ihan hyvä, että mä en sählää täällä muut tappaa porukkaa. Vois mennä sisälle. Haloo. Mitä? Ai jumala. Mitä vittua? Vitsi vähän. Saa varmaan sai. Hemmetti, mä haluan saada yhden tapon. Missä kaikki vastustajat on? Mutta ei jotain ääniä kuulunut niinku. Kuolee! Oi jumala, ne kaikki oli yhdessä paikassa. Niin vittu. Jaha. Oi ja oi saa! Grenade. Yes. Right behind you. Aha, sulla on tommonen pyssy. Hunteri. Alex Hunter. Oon ostanut just Fifan 17, jos haluatte siitä pelimateriaalia, niin kommentoikaa ihmeessä. Nyt tapetaan tää äijä tuolla. Granaatilla! Ei. Assist. Ja me voitettiin tää. Oho. Ebola. Hemmettiä.
Islantiin. Mä haluun Islantiin, Islantiin. Pääsin maajoukkojen leireille salibändissä, niin MP siitä. Pelaa. Miksei vähän sitä asettaa? Vaikka mä kosken siihen. Jos aloitetaan, että me pelaa tyyliin Jontunkaa tai jonkun muunkaan, niin kommentoikaa. Tuli taas monta kertaa sanottuukaan. He go up, I am dead. Fuck me. Varo, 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 varo! Uiso! Sieltä tulee hyökkäys, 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 hyökkäys! Ammo! Miksi kaikki Perkele. Rake. Apua! Oi. Oi. Missä niitä jättiä nyt on? Sokea! Ei sinä sokea! Ei sinä, joka et ole niin sokea. Kuka? Mitä? Kuka? No ei se voikaan ampua. Ei perse. Mä haluun tapon. Apua! Saatana! Tää kielenkäyttö on taas niin hemmetin hyvää. Nemesis! Olen Nemesis. Olen kuollut. Se oli virhe! Tuli jolo, kuolema saatana. Jos me ollaan taas joholla. Me voitetaan tää, pojat! Perkele! Yes! 2 voittoa yhteen videoon. Meikä oli Artekeipin. Mä olin meidän joukkueen huonoin. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Moikka.